Joo, se tuo Jokiradan koulun kiusaamistappasi. Minä olen nyt sen äitin kanssa kirjoiteltu ja näin. Ja minä lupasin sen äitille, tytön äitille, että minä tien asialle jotain. Ja mulla kun on näkyvyyttä netissä nyt, niin minä pystyn käyttämään sitä hyvää hyvin. Aika hyvin. Ja minä olen siihen sitä rehtoria, minä en tänään saanut kiinni. Kiinni, mutta minä laitan sille nyt sähköpostia tuossa illasta ja kerran omaa mielipiteen asiasta ja kehotin, että ruppesivat jotain nyt oikeasti sille asialle tekemään. Tässä on niinku sillä perheellä oikeasti hätää. Tämä ei ole ennen mitään, tässä on niinku hätää ja siinä joku räkänokka porukka nyt tuhoaa tämän tytön elämää, niin en pysty vaan vierestä ennen kahtomaan tämmöstä touhua, että nyt sille asialle tehdään sitten jotain. Tietenkin ensimmäisenä hyvällä ollaan koulu yhteydessä ja sanoo, että ottakee nyt vittu se käsi pois ja sormi siltä perreijästä ja tehkee jotain. Ja sitten jos se ei aata, niin sitten se levitellään kiusaajien nimet ja lyyvää julkisesti ne pärstät. Tämä on nyt niinku semmonen tappas, että tässä tappauksessa minä niinku välitän ennen sitä, että yhtään, että tullaanko mulle syyttä tätä jotta, kun minä julkaisen niihin nimettään vastaavaa, että se on sen arvosta, sanotaan näin. Se äitille nyt luvannut, niin minä yleensä luppaukseni ja sanani pian tässä asiassa, niin siitä tehdään loppu sitä kiusaamisesta nyt tavalla tai toisella. Ja sillä sipuli. Katsotaan, mihinkä asia etenee. Ciao.